Moro vaan kaikille. Minkälaisen nimi on? Jantteloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Nää on videoblogi, päiväkirja. Että joo. Ajattelin nyt sitten tehdä tabletilla, kun puhelin jäi kotiin. Että joo. Joo, mä vieläkin kävelen täällä kotia päin. Että joo. Nyt oli sitten vähän erilainen jakso kuin kuvata tabletilla. Joo, nyt on tiistai päivä valmis. Huomenna on keskiviikko ja ensi viikolla on sitten viimeinen viikko. Joo. Kävellä oikein vauhilla kotiin päin. Niin, että lähtee kyllä tää Jenni Mustajärvi on kyllä hyvä. Siellä on Laitila hammaslääkäri. Missä mä kävin torstaina.
Joo. Kävele. Aurinko seisoo siis ilmassa. Ja vähän tuulista. Mut joo. Mut joo, se on sitten mo. Hyvää elokuuta kaikille. Tilakkaan kanavan elokuun kunniaksi. Elokuussa tulee paljon laista kunnon settejä, mitä ette ikinä ole nähnyt. Niin tilatkaa kanava, please. Että saataisiin mun unelma täyteen, niin tilatkaa edes elokuun kunniaksi. Hyvää elokuuta kaikille.